Yep. So day 2 starts at Pyhäjoki, which is 100 kilometers away from Oulu, and because we knew that they would hit 32 degrees Celsius and would be really hot to ride, so we tried to get as many Ks as possible under our belt before breakfast. So that is the reason we ride 100 kilometers before we eat breakfast. Nonni, sitten Ouluun. Täytyy kun Oulussa ollaan, niin täytyy varmistaa, että mulla on toi seuraavan päivän reitti tuossa ladattuna.
nyt jos saatais jostain, tiedätkö, joku hyvä paikka, missä saadaan jotain aamupalaa. Se voisi olla hyvä. Eiköhän. Ai. Kyllä tekis hyvä. Tälleen 10 aamusta. Haluatko olla hauska jutu? Mä oon käynyt täällä useasti, tää on eka kerta kun mä ajan ite täällä. Ehkä me jatketaan suuntaa Torin ranta. Se kuulostaa siltä, että siellä on tori. Missähän me ollaan? Joo, itse asiassa toi toripoliisihan on tosi ihan matka, ihan kivenheiton päässä. Joo, tässä olisi parkkipaikkoja ehkä. Tää uukkari lyödään tohon noin parkkiin tyyliin. Joo. Ehkä helpoin vetää uukkari. Ja lyödään siihen muiden prätkien kanssa. Eiköhän tähän saa 2 vierekkäin. Joo. Mutta joo, toivotaan, että toi akunvaihto auttoi ton kanssa, mutta ainakaan appsivalo ei pala eikä toi akkuvalo, niin kaiken pitäisi olla ihan ok. Se voi olla, että se lähtee jossain vaiheessa tai sitten ei lähde ollenkaan. Mutta ainakin käytännöllisesti äsken se ei sitä tehnyt. So, my bike's battery decided to not work anymore and my bike put on every single warning light it has and also started running a bit rough. Luckily we were close to E and there is a Kärkkäinen that has a bike repair shop. And it was so close that I was able to limp my bike there and ask them for a battery, which they luckily had. And that is only the first time this particular bike repair shop saves our trip. Käännytään tonne keskustaan ja katsotaan mitä Safcomista sieltä voisi löytyä.
kumpaahan suuntaan sitten lotolla lähtis. Lähdetään oikealle. Ai. Et oo ainut. Ois kiva löytää nopeasti jotain. Ei oo välttämättä pakko olla edes pizzamesta, mutta pizza ois kiva olla. Tuossa oli jo K-marketti. Käännytään tonne Vasuriin, katsotaan mitä sieltä löytyy. Tossa olisi autogrilli. Siinä ei taida olla paikkaa, missä pääsee syömään silleen, ettei paistu. Niin. Mennään tonne ylöspäin kattoo. Ei sillä ollut kolmio vittumampi, niin... Tossa on joku keskuskatu niinku. Tuossa on Pancho Villa. Mennään sinne. No sinänsä tällä hetkellä ihan sama missä käydään. Siellä oli kaverilla viile. Veti shortseissa ja T-paidas. Sodankylä 126. Ei oo. Ei. Ja siis kun tänään on kumminkin tapahtunut kaiken näköistä, niin joo, me vedettiin joku 200 vähän päälle yhteen soittoon. Ehkä vähän turhan pitkä niinku yhdeltä perseeltä.
Yep. So I didn't record when we got to Sodankylä, and we found this place Nilimella camping at Sodankylä, and we decided we're gonna stay there for the night. They had a nice grilling spot where we could grill some sausages and talk a bit to other campers there. Tomorrow we're gonna hit our destination for the trip, which is the most northern part of the Finland and EU, so stay tuned for that. Thanks for watching this video, and I'm hoping you're having a great day.